Jumalan armoa ja rauhaa jälleen puolestani. Ja on se ihana asia, että tämä Jumalan valtakunta ei ole sitä, että meidän pitäisi laskea voittoja ja tappioita. Tuo on niin koskettava tuo laulu, jos en voi luokses voittajana tulla tuon sulle tappioni kuitenkin. Niin tämä ei ole sellaista uskoa, että meidän pitäisi laskea, mitä sinne viivan alle jää. Että näin paljon tappioita ja noin paljon voittoja ja tappioita. Tahtoo olla usein enemmän, mutta kun meillä on Herra, joka on voittaja, jonka armo riittää kaikkien meidän tappioittemme yli. Tämä sota on voitettu. Yksittäisiä taisteluita saatamme hävitä ja usein näin käykin, mutta sota on voitettu. Ja siksi meidän on niin ihana olla tässä armon hetkessä muistelemassa vapahtajamme kuolemaa, koska se mitä hän puolestamme täytti on ihan elintärkeä asia meille. Se on niin kuin ainut oikeasti tärkeä asia koko uskon elämässä, että me saamme syntimme anteeksi hänen nimessä ja veressään. Ja että uskomalla häneen meillä on ihan kaikkinen elämä. Totta kai tämän elämän asiat on tärkeitä ja me saamme pyytää häneltä apua tämän elämän asioihin. Mutta jotenkin Raamatusta huomaamme, että Jumala toimii aina sen valtakuntansa niin kuin tarpeiden mukaan. Että se mikä parhaiten niin kuin edistää hänen valtakuntansa etenemistä meidän elämässä, niin senhän sitten sallii, vaikka se meidän mielestämme ei niin mukavaa aina olisikaan. Tai rukoillaan yhdessä, että ne Raamatun ajatukset olisi minun puheet ei ole koskaan niin johdonmukaisia niin kuin ritma, mutta ei se tarvikaan. Se on hyvä, jos on johdonmukaista ja sitten on vähän sekavaa, niin tulee se ihan hyvä yhdistelmä. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä myöskin huumorin lahjasta, että vaikka me olemme vakavassa kokouksessa, niin silti me saamme iloita siitä, että meidät on luotu tähän elämään ja että sinä Jeesus olet lunastanut meidät. Me olemme ikään kuin kaksinkertaisesti sinun omaisuuttasi luomisen perusteella ja lunastuksen perusteella. Ja kiitos, että sanot meille jo siellä Jesajan kautta, että älä pelkää. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun, minä olen sinut lunastanut. Herra, me haluamme turvata tähän verenvoimaan tässäkin hetkessä ja rohkaise uskon ystäviä tässä kirkkosalissa. Kiitos Herra, että opetat meitä myöskin, niin kuin opetit siinä Raamatun kohdassa myöskin, mistä Ritva luki, niin opetit myös sen, että annoit uuden käskyn, että me rakastaisimme toisiamme. Näet Herra, että tämmöistä rakkautta meissä itsessämme ei kessään ole. Mutta rakkaus on vuodatettu sydämiimme pyhän hengen kautta, joka meissä asuu. Niin yhdistä uskovia nyt tänä aikana yhdessä rukoilemaan, yhdessä voittamaan sieluja, yhdessä toteuttamaan sitä sanomaa, että tästä edes saat saaliitsesi ihmisiä. Herra kallis, ole meille armollinen. Anna anteeksi myös sellainen, että me itse niitä rajoja helposti, puhun itsestäni, mittailemme joidenkin toisten uskoa, mutta kun se ei ole meidän asiamme. Me olemme itse yksilönä vastuussa sun edessäsi ja me kelpaamme Kristuksen veren tähden. Ja todella saamme kokea, että miten sä voitkin osoittaa tämmöistä armoa meitä kohtaan, että minä en ansaitse sitä. Mene pois, minä olen syntinen. Mutta Herra, kiitos, että sinä et mene syntisten luota pois, vaan tulet liki. Sinulle on juuri mieleistä se, että me olemme hyvällä tavalla aralla tunnolla ja nöyriä sinun kasvoisi edessä. Kiitos Isä, että siunaat tämän ehtoollishetkemme edelleenkin. Jeesuksen nimessä. Aamen. Siellä psalmissa 65 ja jae 10 sanotaan, että minä pidän maasta huolen. Ja totta kai se oli ihan konkreettinen sana Israelille, juutalaisille, koska heidät oli johdatettu Egyptistä tähän hyvään maahan. Israelin maahan, joka antoi hyvän kasvun. Mutta mä ajattelin, että me voimme ajatella sitä myöskin hengelliset mielessä ja vertauskuvallisesti, kun Jeesuskin vertaa sydäntä, meidän sisintä maaperään, kun hän puhuu sitä siinä kylmää vertauksessa, että on hyvää maaperää ja sitten on kallioperää ja on orjantappuroita ja se kylväjä ei kyllä tahallansa kylvä koskaan kallioperälle tai orjantappuroihin, mutta siemenet menee mihin ne menee. Ja niin se on tämän hengellisen työnkin kanssa, että meidän tehtävämme on uskollisesti kylvää, joka runsaasti kylvää, se runsaasti niittää.
Eikä miettiä sitä maaperää, että kannattaako tuohon nyt, että toi nyt jo näyttää niin kallioiselta ja ainakin sen verran jo sammaloituneelta tuo ihmispoloinen, että ei kannata julistaa. Me pidämme sanaa tarjolla, mutta nyt mä puhun lähinnä siitä, että Jumala pitää meidän uskovaisten sydämen maaperästä huolta. Ja vanhempi käännös sanoi, että minä mouhennan sen multavaakut. Ja sitten sanotaan, että Jumalan virta on vettä täynnä. Sitähän ennen saarnaajat aina käyttivät. Jumalan virta on vettä täynnä. Yksi oikein innostunut nuori saarnaajasi, että Jumalan viinikellarit ovat vettä täynnä. Mutta toivottavasti kuitenkaan tällaisesta ei ole kysymys. Mutta Jumalan virta on vettä täynnä. Eli Jumala virvoittaa meidän sisintämme tässäkin kokouksessa. Näin hän haluaa tehdä. Vaikka sinä koet, että se on niin paakkuinen se sun sisin. Ja elämän kovat koettelemukset ovat tehneet sinusta kyynisen, jopa epäilevän, joskus jopa epäuskoisen. Niin Herra sanoi, että minä pidän maasta huolen. Et sinä oman sydämesi maaperää pysty kyntämään ja muokkaamaan, vaikka me kovasti yritämmekin. Ja varsinkin toistemme kohdalla se on ihan kivaa oikein virkkuu koukulla kaivella sen toisen sisintä, että mitähän pahaa sieltä voisi vielä nostaa esiin. Mutta Herra sanoi, että minä pidän maasta huolen. Jumalan virta on vettä täynnä. Ja se viidennen Mooseksen kirjan, olisiko 11 luku, nyt en muista, mutta en selaa tässä kohtaa. Niin Herra lupaa, että se maa, jonka te menette ottamaan omaksenne, siis israelaisille, niin se ei ole sellainen maa kuin se Egyptin maa, jossa teidän oikein jalalla polkien piti, siis keinokastelulaitteiden avulla maata kastella ja käsipelillä ja siis tehdä kovasti töitä. Vaan se maa, jota te menette ottamaan omaksenne, on maa, josta Jumala pitää huolta ympäri vuorokauden, kesät ja talvet, Herra antaa kasteen. Ja minä nyt hengellistän tätä, se suotakoon, että Jumala haluaa samalla tavalla viedä meidät uskovat sellaiseen hengelliseen tilaan tai semmoisen pyhän hengen vaikutuspiiriin, että se ei ole semmoista omaa ponnistelua. Kyllähän sitä on väkisin koitettu niitä herätyksiäkin aina ja pumpattu jos jonkinlaista henkeä. Mutta Herra sanoo, että minä pidän maasta huolen. Ei sun tarvitse raataa ja tehdä töitä valtavasti pysyäksesi uskossa, vaan pyhä henki hoitaa. Pyhä henki kastelee. Sinussa, joka koet olevasi jotenkin niin kovettunut sisältä päin, niin sinussa on se pohjavesi. Se elävän veden lähde, joka sisimpään on annettu, kun olet uskoon tullut. Eikä se koskaan kuivu. Muisti voi mennä ja fyysiset voimat voivat mennä ja henkisetkin voimat. Mutta se elävän veden lähde ei koskaan kuivu. Ja Herra nostaa sieltä aina välillä ja virvoittaa. Sitenkin, että ymmärryksemme on hedelmätön. Niin kuin puhutaan kielillä puhumisen lahjasta, että ymmärrys on hedelmätön, mutta että henki rukoilee. Jumala pitää sinusta huolen perille asti. Tämä maailma on arvoiltaan sellainen, että ihmisen pitää olla tehokas. Ihmisarvo perustuu siihen, mitä ihminen saa aikaan. Ja aina vaan vähemmällä työporukalla enemmän töitä, vähän niin kuin siellä Egyptissä, että ei enää anneta niille olkiakaan, hakekoot itse poljet ja tehköön tiiliä ja yhtä paljon on tehtävä kuin ennenkin. Kovaa laki, voisi melkein jo työmarkkinoille ottaa senkin ohjeeksi, mutta ei nyt politikoida. Mutta että aina vaan lisää ja sun arvo perustuu siihen, mitä sinä hyödytät, mitä sun työn tuloksena sinne kuuluisan viivan alle, mikäkin yhtiö sitten saa. Mutta Jumalan valtakunnassa ihmisarvo perustuu siihen, että kaikki ovat Jumalan luomia. Ja vaikka me ei saataisi tämän elämän aikana mitään aikaiseksi sillä tavalla tuottavaa, ei oltaisi semmoisia tehokkaita mitenkään, kun ei jakseta eikä kyetä eikä olla koskaan oikein jaksettukaan, niin se ei vaikuta Jumalan käsitykseen meistä, vaan me olemme hänelle aivan yhtä arvokkaita nimenomaan luomisen ja lunastuksen perusteella. Niin älkäämme siirtäkö tätä maailman henkeä uskon elämään. Älkää mukautuko tämän maailman menon mukaan. Sehän on aina tulkittu niin, että ei saa olla korua korvasta, tai sormessa voi ehkä olla, mutta ei korvas, tai jotain tällaista, ja sitä on pidetty maailman mielisyytenä. Mutta maailmaan mukautuminen on maailman arvoihin mukautumista. Tutkikaa, mikä on Jumalan tahto, mikä on hyvä ja otollista.
tämän evankelmin eteenpäin viemiseksi, kun sisar, joka siunasi kolehtia, niin rukoili, että me voitaisiin ulkopuolisille viestittää, tai niille, jotka on vielä uskossa, millainen Jumala on. Ja siinäkin on pohdinnan paikka ainakin itselleni, että millaista Jumala-kuvaa minä välitän ulkopuolisille. Onko se sellainen niin ahdas, että minun ittenikin pitää niin kuin olla koko ajan vähän varuillaan, että ei tiedä kuitenkaan, että kuinka tässä äijän tai ämmän käy. Mutta kun me saamme kokea tuon ihmeellisen armon kasteen ja tuon pyhän hengen kasteen ja armon ja rukouksen hengen vuodattamisen meihin uudelleen ja uudelleen, niin se synnyttää meihin ilon. Koska Jumalan valtakuntahan on vanhurskautta, rauhaa ja iloa, jotka pyhä henki antaa. Ja apostolien teossa sanottiin, että apostolit täytettiin ilolla ja pyhällä hengellä. Joku sanoi aikanaan, viittaan taas sinne entiseen työpaikkaan, niin aikojen aamussa siihen pelastusarmeijaan, niin niillä oli tapana, kun työntekijä tuli uuteen työmääräykseensä, että tulitko ilolla vai junalla? Se ei miten kyllä junalla. Niin että saataisiin iloiten tehdä tätä Herran työtä tai olla tekemättä. Jos et jaksa, niin pyhä henki sinun rukoilee. Hän ei ole orjapiiskuri. Egyptin faara oli orjapiiskuri. Aina on verrattu niin kuin maailmaan, syntiä ja maailmaa siihen Egyptiin, josta me on vapauduttu sitten ja veren kautta, niin kuin juutalaisetkin. Veren tähden on päästy, niin Jumala ei ole orjapiiskuri. Jeesus katsoi niitä illalla pelloltaan tulevia työihmisiä, niin hän sanoi, että tulkaa minun luokseni. Kaikki työn ja kuormien uuvuttamat, niin minä annan teille lisää duunia. Että kun sä oot tehnyt työpäivän jo tolleen pellolla, niin illalla sitten olisi pienet synagogakokoukset. Hän sanoi, että minä annan teille levon. Minun kuormani on kevyt ja mun ikeni on sovelias. Eli uskossa oleminen on lepoa Herrassa. Ei se ole sellaista velttoutta eikä sellaista, että kunhan tässä nyt mennään vaan. Mutta se on niin kuin lepoa siinä suhteessa Jumalaan, että kaikki on täytetty, minä olen hyväksytty, minä olen rakastettu, minä olen armahdettu. Niin se välillä saa ihan sellaista iloakin. Ei ihan nyt tietysti kasvoille asti kannata niin kovasti iloisena, että on tässä sydämessä kuitenkin. Saa sellaista iloa, että kun hän armahtaa, niin kuin Ritva puhui, että mä en ansaitse en ollenkaan, kun nyt juuri kun minä olisin ansainnut korvatillikan, niin hän siunaakin minua kalansaalilla. Juuri kun olisin ansainnut porttikiellon, niin hän käskee tulla lähemmäksi. Älä pelkää. Se on niin mahtavaa, mutta koitan puhua nyt sen tekstinkin. No kyllä sitä tekstiä aina tulee. Siis ajatukseni, ja tämä ei ole pitkä, mä en jaksa itsekään itseäni kuunnella, niin saatte sitten kukaan puhuu. Niin aihe olisi semmoinen kuin matkan vaivat. Eikö aika tuttu? Yksi ihana laulu sanoo, että ei enää matkan vaivat. Se, että mä muukalainen täällä olen maassa murheiden, siteraa varmasti aina tätä. Ja sitten Lasse Heimonen laulu. Ei enää matkan vaivoja, ei tappioitakaan. On voittajana perillä, armosta. Jumalan siis, kiitos Jeesus avustasi. Ja kun me ollaan kerran siellä perillä, niin no ei siellä varmaan mikään enää kaduta eikä mikään nauratakaan. Mutta ajattelee, että kuinka me oltiin murheissamme tästä kaikesta, tästä omasta kelvottomuudesta. Ja sitten kun toiset on vielä kelvottomampia ja ähkyttiin koko tämä matka. Ja Herra kutsui kuitenkin lepotilaa. Ja tappiot on jäänyt, kuule, se tappiosaldo, niin se on mitä töity sinä päivänä viimeistään, kun perille pääsemme. Onhan sitä sellaistakin opetusta ollut, en rönsyile enempää, mutta sellaistakin opetusta on ollut, että jos tänä päivänä kuule, tuli sanottua akalle tai ukolle pahasti, ja sitten tulee illalla kuolema, niin ei kun helvettiin, minä olen kuullut tämmöistä opetusta. Oikein näitä Amerikan puhujilta, helvettiin. Turha luullakaan, jos ei kerkeä asioita sopia. Musta ei ole kristinuskoa, koska se on suorittamista. Ja mitä sitä, jos sanot omasta mielestäsi hyvästi sille akalle, mutta se vaan tulkitsee, että se on pahasti sanottu. Sanoiko vaimolle, se oli pahasti? Eihän sano hyvästi. Niin eihän tämä armo nyt ole tämmöisissä kantimissa näin heikois, vaan meidät kannetaan perille asti. Kato, kun ihmisen luonne ei nyt esitellyt enempää, en ole terveydenhuollon ammattilainen, mutta olen hoidellut joitakin muistisairaita ja tälleen, niin
Niin sitä voi luonnekin kuulkaa muuttua lopuksi. Että semmonen, joka on niin lempeä ja ihana ihminen, niin sit tulee hyvin kiukkuinen sitten, kun tulee niitä sairauksia. Päästelee kuule vaikka ärräpäänkin kuule, ajattele. No mistä se muusta todistaa kuin meidän vanhasta langenneesta luonnosta? Mut jos herra sanois sairaalle ihmiselle, että kuule helmiportti on kiinni, kun päästelet tollasta suustas. Jesajan kirja sanoo, että hän ei tuomitse silmän näöltä eikä korvan kuulolta. Onhan meitä tekopyhiä minä muiden mukana, että rauhaa ja armoa, että tuota. Mutta nämä päästelee sitä, mitä ne päästelee, kun kaikki pinikkeet on pois. Mutta jos siellä sydämessä on Jeesus, niin kyllä Herra omansa tuntee, mutta ne matkan vaivat. Toisen Mooseksen kirjan 18 luku ja jae 8. En sen enempää tästä, mutta että miten on ihanaa, kun saamme jakaa keskenämme niin matkan vaivoja kuin sitten ilojakin. Toisen Mooseksen kirjan 18 luku ja 8. Mooses kertaa on se, kun Mooseksen appi tuli käymään siellä. Ja antoi vähän neuvoja sitten Mooses panalle, kun se ei osannut delegoida. Se tauti kyllä on vallalla vielä nytkin, että on tyyppejä, jotka ei osaa delegoida. Niin kuin seurakunnaskaan, jos on nimittäin kelle delegoida. Niin tota hommia, että kivaa pitää yhden pitää käsissään, kun olen samoin ja sitten uupuu. Niin se sanoi, että täällä toi on ihan tyhmää, että sä noin toimit, sanoi Jetro, että valitse niitä hyviä miehiä, jotka sitten hoitaa tällä ja hoidaan sinä vähän ne suuremmat asiat. Joo, mutta nyt ei puhuta siitä. Vaan toinen Mooses 18.8. Mooses kertoi Abelleen kaikesta. He eivät olleet siis nähneet vielä toisiaan tämän erämaavailuksen aikana. Mooses kertoi Abelleen kaikesta, mitä Herra oli tehnyt Faaraolle ja egyptiläisille israelaisten tähden. Ja niistä vaivoista, joita he olivat kohdanneet matkalla. Ja siitä, miten Herra oli heitä auttanut. Eikö ollut ihana sukulaistapaaminen, että kun ne oli aikaisemmin tutustunut tietysti siellä, kun tämä oli Midianin pappi ja Mooses oli niitä lampaita kaitsevassa, niin tutustuivat ja sitten Mooses sai Sipporan puolisokseen tämän Jetron, tai Reuelin, tämä Jetro on sen tämmöinen arvonimi, niin sillä tavalla tulivat sukulaisiksi sitten, mutta tätä vaellusta, pääsyä Egyptistä ja tätä matkaa tähän asti, niin siitä Jetro ei tehnyt mitään. Niin nyt he sitten jakoivat keskenään kokemuksia, tai Mooses kertoi näistä matkan vaivoista ja myös siitä, miten Herra on auttanut. Niin tällaiseen meilläkin on lupa, että seurakuntayhteys parhaimmillaan on se, että me voitaisiin jakaa ihan kaikki. Ihan semmoiset asiat ainakin, mitkä liittyy meihin itseemme, ei sellaisia voi jakaa, mihin liittyy muita ihmisiä, niin toisten asioita voi jakaa, mutta se, että saamme tulla tappioidemme tai voittoidemme seurakunnan keskelle. Jakaa! Ja siellä joku kuuntelee ja ymmärtää, eikä sitten ihan heti laita tekstiviestiä toiselle, että arvaa, sinä on käynyt taas niin huonosti, että joo, minä ajattelin, että ei se nyt ole oikein. Ei se ole täysillä matkas, kun sehän on vähän ollut sellaista, ei ole ihan, on jäänyt saamaan puolelle isosia osa. Niin, mutta että se, että armahtain suhtautuisimme toisiimme, niin se ilmapiiri leviää myös seurakunnan ulkopuolelle. Ja tiedetään, että saa tulla oikeasti sellaisena kuin on. Mutta ei ole pakko lähteä samanlaisena. Voi lähteä muuttuneena, kun Herra on armahtanut ja virvoittanut. Niin näin nämäkin kuule sukulaismiehet jakoivat, tai Moosessansa kertoi matkan vaivoista, mutta Herran avusta. Aihe on siis matka ja matkan vaivat. No tämähän sanoi, sit se on taas jo aikaisemmin, ettei nyt olisi kovin tämmöistä loogista, niin ensimmäinen Mooses 45 ja 24, että muistatte sen tutun, kun Joosefin veljet meni sitten hakemaan sitä ruokaa sieltä Egyptistä ja näin, ja lopulta monen mutkan kautta Joosef itsensä ilmaisi veljilleen, joka on tietysti kaunis kuva Jeesuksesta ja Israelin kansasta. Et muut ajettiin sitten pois, kun Jeesus näyttäytyy veljilleen, niin se tulee tapahtumaan, että juutalaiset katsovat häneen, jonka lävistivät. Siinä ei ole meillä sanan sijaa, että me nyt sanottaisiin, että voiko noi pelastua tai ei. He pelastuvat, koska sana on niin sanonut. Niin Joosef, kun lähetti ne veljensä sitten matkaan, niin hän sanoi, että älkää riidelkö matkalla. Että yksi matkan vaiva ja rankka sellainen on, kun tulee niitä riitoja. Tulee uskovaiset, te ette oikein kuullut niistä koskaan, mutta jossain päin on silläkin lailla, että uskovaisetkin ovat riitaantuneet ja seurakunnat ovat jakautuneet. Mutta se on vaan sitä, että me ollaan ihmisiä. Eikä Jumala silloinkaan hylkää.
rakkaasti kutsuu jalkojen pesulle, sitaateissa, joka on pesty, se ei tarvi kuin jalat pestää. Me epäonnistuneet, pahoja sanoja sanoneet ja riitaantuneet, mekin saamme tulla Herran luo ja hän puhdistaa meidät ja antaa voiman antaa anteeksi. Koska se on se tärkein asia, että me annamme anteeksi. Ei se, että antaako se toiset, niin mehän ei voi niin kuin sitä, me ei voida toisen sisimmän puolesta päättää, antaako hän anteeksi vai ei. Mutta me voimme tahtoa antaa anteeksi ja Jumala antaa siihen voiman. Ja kolmas kohta, joka liittyy tähän matkaan ja matkan vaivoihin, on se hyvin tuttu, jonka voimme sitten linkittää myöskin tähän ehtoollishetkeen, on täältä Lukkaan evankeliumin 24. luku ja jae 17. Lukas 24:17. Jeesus kysyi heiltä, siis Kleopakselta ja sen kaverilta. Saattaa olla, että se oli muuten sen poikaan kakaan se kulki tätä, mutta se on niin kuin perimätiedon, ei sitä raamattu kerro. Tämä Kleopas tai Klooppas, niin sanotaan, että se olisi ollut Joosefin veli, siis Jeesuksen kasvatusisän veli. Ja että tämä olisi sen poika sitten, Jerusalemin ensimmäinen piispa, tämä tyyppi, jonka kanssa se käveli sitten Emmauksen tietä. Mutta se nyt ei ole pelastuskysymys. Oli kuka oli. Niin kaksi miestä siellä kulki. Ja vielä epäillen ja murheellisina. Niin Lukas 24:17. Jeesus kysyi heiltä, mistä te oikein keskustelette matkamiehet? Ja tämä on pysäyttänyt muutama päivä sitten minut just tämä, että Jeesus haluaa minultakin kysyä ja meiltä kysyä, että missä nyt mennään? Mistä te keskustelette? Ja nyt mä en tarkoita sitä, että Jeesus niin kuin valvoisi, että ei saa keskustella alennusmyynneistä, eikä bensan hinnasta, eikä politiikasta, eikä sodasta, eikä televisio-ohjelmista, eikä mistään saa. Ei. Me saamme arkisia asioita puhua. Mutta hengellisessä mielessä, mistä te keskustelette? Missä on teidän uskonne tänään? Mikä on teidän ilon aiheenne seurakunnassa? Mikä on teidän murheen aiheenne? Mistä te keskustelette matkamiehet? Ja eikö ole totta, että joskus me keskustelemme Jeesuksestakin niin kuin häntä ei olisi olemassakaan. Joskus me keskustelemme niin kuin hän olisi lopullisesti haudas, että joskus hän teki ihmeitä aikanaan, mutta tämä ei se nyt nykyaikana enää sillä lailla, että se oli silloin, mutta ei se nyt. Ja jotenkin sellainen epäilys ja epäuskokin valtaa mieleen. Mistä te keskustelette, matkaystävät? Ja ihana asia, uskon meidän kaikkien ja teidän kohdalla täällä, että te voitte sanoa, että mun Jeesus elää. Siksi elää tahdon. Hän auttaa matkalla, niin kuin Mooseskin sanoi, matkan vaivoista ja Herran avusta. Mutta Herra on läsnä silloinkin, kun me kyynisinä ja epäilevinä ja tappion mielialas kuljemme tätä matkaamme. Sehän on totta sekin, mitä lauluntekijä sanoo, että mä olen kautta kulkumatkalla. Tämä on niin mahdottoman lyhyt tämä elämän matka. Tämä on siis niin traagisen lyhyt, että korkeimmillaan 100 ja pikkusen päälle voi vuosia tässä ajassa olla ja se on tosi lyhyt aika. Ja se aika olisi hyvä käyttää oikein. Että ei sitä käyttäisi semmoiseen, edelleen jankutaan, sellaiseen turhaan murehtimiseen, niin kuin oman tilansakin turhaan murehtimiseen tai mihinkään murehtimiseen, vääränlaiseen. Kun heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, niin hän pitää teistä huolen. Tai se siunattu Jeesus-keskeinen kierre, mistä Paavali sanoi, että älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Ja siihen tulee heti rukous vastaan. Että Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on kätkevä teidän ajatuksenne Jeesuksessa Kristuksessa. Eli se on semmoinen Jeesus-kierre. Että kun vie asiat Jeesukselle, niin tulee yli luonnollinen rauha. Ja taas katse kääntyy ja ajatukset pysyy Jeesuksessa. Ja mä en puhu nyt mitään ylihengellisyyttä siitä, että me nyt vaan kaikki, että ei mitään muuta pääkopas olekaan kuin Jeesus, Jeesus, Jeesus. Ei näin. Mutta Herra kuitenkin auttaa. Ja auttaa meitä vapautumaan. Mehän olemme tietysti erilaisia luonteeltamme. Joku on niin taipuvainen murehtimaan, että se ei vaan tuo elämästä mitään, jos ei jotakin murehdi. Ja jos ei ole ihan todellista, niin voihan sitä niitä uhkia kehitelläkin mielikuvituksessaan. Minäkin olen siinä todella, todella mestari. Mutta että se on niin turhaa, kun Herra pitää kuitenkin huolta. Ja hän sanoo viimeisen sanansa, hän on alfa ja omega. Ensimmäinen ja viimeinen.
Ei Lähi-idän asiat ole Hizbollahin tai Hamasin tai Netanyahunkaan käsissä. Ei Venäjän käsissä, ei Iranin käsissä. Ei Ukrainan asia ole Venäjän käsissä, vaan koko maailman asia on Jumalan kädessä. Ja tulee päivä, jolloin hän sanoo sanansa ja suunsa henkäyksellä tuhoaa kaikki antikristilliset voimat, jotka nyt ikään kuin mobilisoituvat. Ja vaan koko ajan niin kuin tuntuu, että pahan valta kasvaa ympärillä, niin kuin Bonhoefferin virre sanotaan. Mutta Jeesus on voittaja. Mistä te keskustelette, matkamiehet? No sitten alkoi puhua Jeesukselle Jeesuksesta. Sekin onnistuu joskus meiltä, että me kerromme Jeesukselle, millainen hän on tai millainen hän pitäisi olla. Ja enkä mä niin kuin enemmän nauran itselleni, että nyt ketään ivaile, mutta joskus on aina, kun joillakin on aina vähän semmoinen saarnatauti. Niin sitten jos ei ne saa puhua kokouksessa, niin sitten ne saa aina rukouksessa. Että niin Herra, sinä tiedät, kun siellä Johanneksen evankeliumin 3. luvussa ja jakeessa 5 sanotaan näin. Herra varmasti tietää, mitä Raamatus lukee, kun hän on sen henkäyttänyt. Enkö nyt halua olla ivallinen? Onhan se kiva, jos joku tykkää puhua. Mutta että me voimme neuvoa Jeesusta ja puhua Jeesukselle Jeesuksesta, niin kuin nääkin. Ja että kuka sinä muukalainen olet, kun et tiedä mitä? Et tiedä, mitä täällä on tapahtunut. Niin eikö ole totta, että meidänkin rukouksessa on just se, että etkö välitä, että me hukumme? Etkö välitä? Myrsky käy ja sinä nukut ja ei tapahdu mitään. Etkö välitä, että me hukumme? Mutta Herra on siinä läsnä ja antoi niitä purkaa sisintään. Me toivoimme hänen olevan se, joka lunastaisi Israelin. Hän olikin se, joka lunasti Israelin. Mutta hän ei ole vielä näkyvällä tavalla kuninkaana ja herrana näyttäytynyt muuta kuin omilleen. Me toivoimme. Ja lisäksi tässä on 3 päivää mennyt ja kuulemma hautakin on tyhjä, on ne naiset siellä käynyt, mutta ei mitään Jeesusta ole kuitenkaan nähnyt. Että hauta on, tämä on niin tyypillistä semmoisen epäilevän ihmisen, skeptikon ajatusta. No hauta on tyhjä, mutta ei siellä mitään Jeesusta näkynyt. Kyllä sitten näkyi, mutta ei vainajana, vaan ylösnouseena. Ja sitten Herra alkoi. Tämä on mun lempiaik, koska minusta on kiva, kun Herra puhuu tälleen mulle. Tämä, kun Jeesus sanoo näille, että voi teitä ymmärtämättömiä, jäi 25. Noinko hitaita te olette uskomaan kaikkea sitä, mitä profeetat ovat puhuneet? Ja tässä puhutaan siis vanhan liiton profeetoista, ei mistään tämän päivän profetian armolajan omaavista ihmisistä. Noinko hitaita te olette uskomaan kaikkea, mitä profeetat ovat puhuneet? Niin se Uusi testamentti 2020, joka ei ole siis mikään virallinen käännös, vähän semmoinen elävänuutisen tapainen, niin siinä sanotaan tällä tavalla, että voi teitä hidasjärkisiä. Mä otan, että ihana, kiitos, just näin se on. Että kun ei tahdo uskoa, että se mitä Raamattuun on kirjoitettu, se on totta. Ja mitä Jumala lupaa, niin se on totta heikoimmallekin. Jos hän sanoo, että minä olen teidän kanssanne kaikki päivät maailman loppuun asti, niin se tarkoittaa sinua ja minua. Hän ei sano, että minä olen joka toisen teidän kanssanne maailman loppuun asti. Tai minä olen teidän kanssanne, jos jaksatte koko ajan kovasti uskoa. Vaan hän on meidän kanssamme niin huonoinakin päivinä. Kaikki päivät maailman loppuun asti. Eivät ymmärtäneet kirjoituksia, mutta Herra alkoi pitää sen raamatutunnin niille. Puhuen Mooseksesta ja psalmeista ja itse tykkään kovasti semmoisista raamattupuheista, missä käytetään paljon raamattua. Eikä niitä, tämä on raamattupuhe, jossa ei mainitakaan raamattua. Paljon selitetään raamattua raamatulla. Näin Herra niille selitti ja sydän alkoi syttyä. Se on yksi tapa hengen uudistumiseen, eikö niin? Että sydän syttyy kirjoituksista. Paavalia sanoo Efesolaiskirjan 5. luvussa, että älkää juopuko viinistä, vaan täyttykää hengellä puhuen keskenänne psalmeilla ja kiitosvirsillä. Pyhän hengen sytykettä on aina sana, rupeaa palamaan kyllä sydämen, rupeaa vähän ihan jopa jubileeraamaan, tai vähän, ei nyt ihan niin sentään, mutta että, eikö sydämen ollut mies palava, kun hän selitti meille kirjoituksia. Eikö ollut mahtavaa? Ja sitten tullaan siihen ehtoolliseen. Että kun ilta tuli, nämä sanoit, jää meidän luoksemme. Sydän oli jo lämmennyt, sydämen multapaakut oli pehmenneet. Se muukalainen tuntui jotenkin niin paljon tutummalta. Häntä ei vieläkään tunnistettu, mutta se tuntui niin tutulta. Ja sitten kaikki huipentui siihen, että Jeesus otti leivän, kiitti, siunasi ja mursi. Se tuttu kaava, mikä oli sen 3 vuoden ajan heidän ateriayhteydessään ollut, se toistui nytkin. Joku aina ajattelee, että pitäisi olla niin erilaista, aina vaan samanlaista.
niin kuin hengellinen työkin ja seurakunnan, aina samanlaista. Mutta kuule, se tuttu on turvallista. Jos Herra muuttaisi koko ajan toimintatapojansa, jos hän koko ajan esiintyisi milloin minkäkinlaisena, niin me oltaisiin aina hukas. Mutta hän esiintyy aina ylösnouseena Herrana, jonka ranteissa on naulan jäljet, jonka kyljessä on arvet. Kiitos Jumalalle. Ja kun hän sen tutun rukouksen ja leivän murron tekee, niin he ymmärsivät, kuka Jeesus on. Ja Jeesus poistui siitä saman tien, mutta niin poistuvat opetuslapsetkin. Sanotaan, että saman tien eivät jääneet edes yöksi sinne 11,5 kilometrin päähän Emmaukseen. Heti paikalla he lähtivät, jae 33, heti paikalla he lähtivät matkaan ja palasivat Jerusalemiin. He olivat kohdanneet Herran. Ja niillä oli kiire takaisin toisten uskovaisten joukkoon. Ja ne 11 oli siellä porukas. Eikä sano jälleen kerran, tämä on mun lempitekstiä, niin kuin huomaatut. Sano jälleen kerran, että ne ei sanonut, että aijaa, nämä samat tyypit on täällä. Juudas on poistunut omaan paikkaan, että nämä samat istuu täällä. Ai, kun tämä on tylsää. Hei, vaan kun ne avasi oven ja ne ajattelivat, että ne kertoo, mitä ne on kokenut. Niin sieltähän jo opetuslapsi sanoi, että Herra on totisesti noussut ylös ja ilmestynyt Simonille. Ja nämä kertoo, että Herra ilmestyi meillekin. Se on parhaimmillaan seurakuntayhteyttä, että me jaamme kokemuksemme Herran ilmestymisestä, hänen avustaan. Siinä ei joku ole huonompi toista. Ei voi sanoa, no joo, ei Herra mulle tolle ole koskaan puhunut, en mä ole tollaista koskaan kokenut. Ei sun tarvikkaan. Sinä koet täältä joidenkin meidän pääkään puhun itsestäni, ettei kukaan loukkaannut. Kestäkään sellaisia ihmeellisiä ilmestyksiä. Mutta kun sanan avaa, niin aina ilmestyy. Aina Herra puhuu. Niin kannata vertailla näitä. Nämä oli kuin ihan tasa-arvoinen porukka ja niillä oli ihan mukavaa, kun oli kohdannut Herran. Ja sitten Herra itse ilmestyi niille, että ne oli yhdessä koolla. Kyllä Jumala meidän sydämen peltosarat hoitaa. Eikä hän tee sitä sellaisilla kyntökoneilla, että mentäisiin ihan rikki. Tämä maailma ja synti rikkoo ihmisen, mutta ei Jumala koskaan. Hän tietää, kuinka sinua lähestyä. Ja se on aina armollinen ja hoitava lähestyminen. Aamen. Onko ystäviä, jota saadaan tässä yhteisessä rukouksessa muistaa? Se ei ole tapa vain, vaan me haluamme kantaa toisiamme totisesti. Sinä, joka olet liian kauan jo niitä matkan vaivoja itseksesi kantanut, niin jätä ne Herralle ja saat kiittää Herran antamasta avusta. Herra, me ylistämme sinua tässä kirkkosalissa tänään. Kiitämme sinua hyvistä uusista tuoleista, jossa on mukava istua, mutta ei ylipitkää kokousta tietenkään. Mutta on niin hyvä olla. Sinä pidät huolta meistä kaikella tavalla, ulkoisesti ja sisäisesti. Mutta tärkein asia on tänäänkin, että haluat täyttää meitä sinun hengelläsi. Se on jotakin uutta, vaan se on se henki, joka meissä jo on. Mutta kun me saamme tyhjentyä itsestämme, myöntää heikkoutemme, sen, että me ei kerta kaikkiaan osata eikä jakseta, niin me saamme levätä sun täytetystyössä ja sinun henkesi saa vallata meidät. Virvoita sinä uupuneita, virvoita niitä, jotka kokee, että sydän on niin kova. Ja se on multa paakuilla vaan, että jos tulisi kova hengensade, niin se siitä vaan roiskuisi pois ne vesipisarat. Mutta Herran hengen sade on hoitava kuin hyvä kevätsade. Se ei mitään riko eikä mitään särje, vaan pehmittää niin, että sydämemme on sitten vastaanottavainen sille sanalle, mitä Herra meille antaa. Ja sitten antaa kuuliaisuuden myöskin niille niiden tehtävien hoitamiseen, mitä meille antaa. Siunaa ystävät, jotka pyysivät esirukousta. Ojenna kätesi niin, että sairaat parantuvat. Anna Herra myöskin uusi pyhän hengen voima ja voitelu. Herra, niin kuin se pyhänkin asuu meissä, mutta anna meidän todellakin kokea sun läsnäolos ja sun virvoitus. Että saamme sanoa kuin Emmauksen niin, että sydämeni niin kuin syttyi meissä tai tuli palavaksi, kun meille selitettiin kirjoituksia. Meille matkamiehille avataan tankkauspisteet.
siellä missä sanaa julistetaan. Tankkauspiste myös siellä missä ehtoollista jaetaan. Erityisesti Kristus on läsnä ehtoollisessa. Me sanomme vapaissuunniset, se on muistoateria ja niin se onkin. Mutta hän on erityisesti läsnä siinä, missä leipää murretaan, koska silloin me muistelemme sitä tärkeintä, mitä meidän puolestamme on tehty. Tehty jää siunaamaan meitä Isä Jeesuksen nimessä. Aamen.